Terve! Mä aloitin tämmöisen omavaraisuushaasteen 100 päivää. 100 päivää olisi tarkoitus olla täysin omavarainen. Kaikki syötävät pitää olla itse kalastettua tai itse kasvatettua, paitsi suola ja vesi. Vettä saa ottaa hanasta ja suolaa saa hakea kaupasta. Ja 100 päivää, jos tähän pystyy, niin olisi kova. Mä esittelen pihaa varmaan seuraavassa videossa tarkemmin, mutta nyt mä käyn läpi nopeasti, että miten tää eka päivä on mennyt ja ja mikä on niinku ollut tausta ja preppaus tähän haasteeseen. Eli olen tässä noin puolen vuoden ajan syönyt sillä tavalla, että ei ole mitään rajoitteita. Voi syödä niin paljon kuin haluaa ja on koittanut saada vähän varastoon mahdollisimman paljon rasvaa, koska se rasvan puute tulee olemaan niin kuin se heittämällä isoin haaste. Sitä en oikein mistään saa. Mä myös mittasin itteni tänä aamulla 95 kiloa on nyt paino, ja jos paino menee alle 80 kilon, niin sit lopetetaan haaste. Mites muuta? Tää aamu, mä voisin kertoa vähän tästä ensimmäisestä päivästä. Eli tosiaan heräsin nälkäisenä, mikä ei ollut mikään hirveän hyvä. Mä oon laskenut, että mä oon arviolta syönyt noin 4000 kilokaloria joka päivä ennen tätä haastetta. Ja nyt on niinku tosi vaikea saada niitä kaloreita aikaiseksi sen takia, että vielä perunat ei ole oikein vielä hirveän kypsiä. Ja muutenkin toi kasvimaalla alkaa vasta pikkuhiljaa tulla noita ensimmäisiä syötäviä asioita. Myöskään mitään niin kuin varastossa mulla ei ole mitään noita lihoja, ei mitään niin kuin pakastekaloja. Aloitetaan silleen niin kuin puhtaalta pöydältä, että mulla ei ole mitään niin kuin varastoitua, mitä mä söisin. Vaan kaikki pitää niin kuin, nyt tää eka päivän aikana niin kuin alkaa kalastaa. Ja mun taktiikka tässä nyt tosiaan on se, että mä nyt näiden ensimmäisten päivien aikana koittaisin kalastaa mahdollisimman paljon, että mä saisin sit täytettyä niin kuin varastoon kalaa, joka helpottaisi varmasti arkea isosti. Huomenna mä käyn hakemaan savustimen, niin saa vähän monipuolisemmin syötyä kalaa, ei tarvii vaan keittää ja kraavata. Mut päästään kokeilemaan varmasti erilaisia kalaruokia. Mut koko päivä oli siis nälkä. Ja ilta 10 asti mä olin syönyt vain 1000 kilokaloria. Nyt tossa oli vika illallinen, että ajattelin sellainen taktiikan tehdä, että mä aina säästän illalle semmoisen hyvän pöperön, että on sit vatsa täynnä, kun menee nukkumaan. Jaksaa, mut on kyllä ollut vähän jännä olo. Sillä tavalla, kun tässä on bulkannut sen puoli vuotta, niin on ollut kyllä, voi sanoa, että viimeinen kuukausi on ollut vähän semmoinen turvonnut olo. Mutta nyt sitten taas tänään heti kun heräsi, niin oli nälkä, niin ei tuossa ole mitään järkeä. En tiedä, kaipa siihen tottuu. Kaipa siihen näläntunteeseen tottuu, tai sitten toivottavasti sitä kalaa vaan saa niin paljon, että nälkää ei tulisi. Se tietty olisi paras. Mä söin aamupalaksi joku, mitä se oli, 700 grammaa, reilu 700 grammaa marjoja. Tässä on mun aamupala. Joo, nuo viinimarjat on niinku silleen piruhappamia
Vareamat tosi isoja, tosi hyviä korviaiset kanssa. Mut niin ei kannata ehkä kerralla kaikkea syödä. Mä ajattelin, että siitä saa hyvän sokerin boostin niin päivää. Mutta pidemmän päälle se ei sit tullut hirveän hyvä. Sokeri tippu kanssa aika nopeasti. No sitten otettiin pientä välipalaa sit perunan muodossa ja herneitä sain syötyä ja muita. Niin siinä päivällinen eilisen kuhan rippeet, jotain sitruunayrttiä. Niin sille jakso sitten tähän iltaan asti menin sitten kalaan. Milloinkohan mä menin 6 maissa ja 3 tuntia mä siellä olin. Oli niin kuuma, että nyt kun mä tein sillä tavalla, että mä kalastan jokaisen kalan, minkä mä otan ylös kaikki kalat, mitkä saa ottaa ylös. Niin periaatteessa ahveni tuli 30, aika paljon tuli pieniäkin, mutta mä otin kaikki, jotka tuli. Ja ne on nyt tuolla suolavedessä jääkaapissa odottamassa huomenna savustuspönttöön menemistä. Sitten tuli muutamia kuhia, tuli vain 1 mittakuha, niin otin sen ja siitä mä säästin osan sit huomiselle aamupalalle. Tuolla paistuu kalaa. Siellä on kuha ja ahven. Ja täällä paistuu perunaa ja sitten on kuhan rippeitä ja suolaa, niin saadaan semmonen vähän kalaliemi siitä syötyä. Illalliseksi noin, olisiko tuossa 300 grammaa kalaa plus siitä kuhan rippeet ja perunaa. Ruokajuomana meillä on kalaliemi tai perunaliemi. Perunat on perunakeitin vettä käytännössä, mihin on laitettu noita kuharippeitä ja suolaa, niin ollaan saatu siihen vähän makua. Siinä näkyy vähän pientä rasvaa tuossa pinnassa, niin ollaan saatu se talteen. Ja jänkkäriksi semmoinen 200 grammaa marjoja. Bon appetit. Myös pari kananmunaa söin päivällä, mutta nyt mulla pitäisi olla ton lounaan jälkeen, kun söin nyt aika hyvin kalaa, niin pitäisi olla tämän päivän ravintosaannit ok. Ja en mä aluksi meinasin, että mä lasken tarkkaan kaikki kilokalorit joka päivä, mutta parhaiten mä ehkä pysyn kärryllä siitä, että mä seuraan omaa painoa ja vähän omaa fiilistä. Että jos tulee semmoinen fiilis, että on tosi pitkään usein nälkä, niin sitten on pakko tehdä jotain toimenpiteitä, että muuttaa sitä. Mutta nyt on vielä hyvä meininki. Mutta 100 päivää se on pitkä aika. Saa nähdä miten tässä käy. Joo. Ja sit mulla on vielä loppuun sellainen, että mä mietin, että olisi tosi kiva kyllä jonkinnäköisiä palkintoja. Mä en tiedä, onko ne sitten ruokaa vai onko ne jotain muuta. Mutta jos tulee mieleen, että jotain tällaisia voisi järkkää, niin voi ehdottaa, pistää jonkun kommentin. Ja sitten mä katson vähän niitä kommentteja ja sitten kerätään sieltä parhaimmat vaihtoehdot. Kun kaverit on heitellyt sellaisia juttuja, että jos 10 päivää selvii, niin sitten saa jonkun palkinnon ja sitten 20 päivällä taas joku, että voi olla 10 päivän välein tai sitten vaan 50 päivän palkinto tai jotain muuta. Mutta mä en itse näitä palkintoja keksi. Mä annan sen valinnan vapauden teille.
te saatte valita. Ja jos tulee muitakin idiksiä, mitä tahansa kysymyksiä, niin pistäkää vaan kommenttia, niin mä vastailen tai palailen sitten seuraavissa videoissa. Näitä videoita mä pyrin tehdä sillä tavalla, että mä varmaan koostan niin kuin 1 tai 2 päivän setit yhteen videoon. Ja voi olla, että tulee pidempiäkin pätkiä, mutta varmaan aika tiiviisti mä kuitenkin pyrin näitä videoita laittamaan, niin katsotaan miten menee. Mutta joo, jännää. Nyt mä syön loppuun ja sit mä menen Petiin. Moro! Sitten seuraavan päivän sapuska alkaa niillä kesäkurpitsoilla, jotka ei ole hedelmöittynyt. Sitten on vähän marjoi. Sitten on vähän herneitä, omena. Nää on aamupalaksi ja sitten mulla on eilistä perunaa ja kalaa, niin niiden kanssa nautitaan vähän kesäkurpitsaa sitten myöhemmin. Siitä tuli mehua. Taisi unohti ottaa kuva saalista, mutta tuli pari hyvän kokoista ahventa ja sitten tollanen kiva hauki. Savustuspellin päälle on kertynyt tällaista jonkinnäköistä mönjää. Sitähän voi käyttää rasvaa, jos se rasvaa on. Mä oon ottanut moto-ongen mukaan ekalle kalastusreissulle, niin sitä varten piti madot kaivaa. Ja mä kaivoin ne perunapellolta niistä kohdista, missä näytti, että peruna ei ole lähtenyt kasvamaan kautta, että se kasvusto on kuollut. Mut positiivinen yllätys oli se, että siellä oli ihan hyvän kokoisia pottuja. Niin uskon, että sieltä kyllä syötävää saa. Ja muutenkin vähän tommonen fiilistelykuva tähän loppuun. Seuraavalla videolla mä sitten esittelen tarkemmin sen puutarhan. Mutta näillä nyt mennään.